Vesivahinko voi kehittyä rakenteissa pitkään huomaamatta, tai se voi iskeä äkillisesti vuotavasta putkesta tai kodinkoneesta. Molemmissa tapauksissa nopea toiminta on tärkeää. Jos vesivahinko sattuu äkillisesti, toimi heti. Sulje vesilähde, poista irtonainen vesi ja suojaa irtaimisto. Soita sen jälkeen ammattilaiselle. Piilevä kosteusvaurio ei aina näy silmälle. Merkkejä voivat olla kuprut tai tummentumat seinissä, katossa tai lattiassa. Tunkkainen tai homeinen haju sisällä. Tai vesimittari pyörii ja lämmitysverkoston paine laskee ilman selvää syytä. Jos oireita ilmenee, kannattaa kiinteistössä teettää kosteuskartoitus. Kosteuskartoitus kertoo, kuinka laajalle kosteus on levinnyt, ja kuivausmenetelmä valitaan vahingon laajuuden sekä tilojen käyttötarkoituksen ja rakenteiden mukaan. Polukonilta löytyy ratkaisut sekä pieniin että suuriin kohteisiin. Hyödynnämme kuivauksessa etäseurantaa ja ohjausta. Polukon hoitaa vesivahingon alusta loppuun. Teemme kosteuskartoituksen ja tarvittavan dokumentoinnin, kuivaamme rakenteet ja korjaamme vauriot. Huodamme kohteen viimeistelyn asumiskuntoon. Äkillinen vahinko ei katso kelloa. Polukon päivystää ympäri vuorokauden ja kaikki palvelut hoituvat yhdeltä luukulta. Kartoituksesta korjausrakentamiseen. Takana on yli 50 vuoden kokemus vesivahinkojen hoidosta. Epäiletkö asunnossasi vesivahinkoa? Paikalliset ammattilaisemme auttavat sinua. Lue lisää verkkosivultamme tai soita ja kysy lisää.